No niin, seuraavaksi katsotaan sitten, että miten luodaan ThingLink. Tämmöinen interaktiivinen itsearviointityö. Ja mennään osoitteeseen thinglink.com. Klikkaatte tai menette sisään tänne näin. Ja tää näköjään tunnistaa minut, että mä oon valmiiksi kirjautuna sisään, niin valitaan kirjaudus sisään ja sitten valitaan täältä tämä Microsoftin ikoni ja silloin mennään siellä niillä 365 tunnuksilla, millä te ette normaalistikin mennyt Meteana, Vilmaa ja niin edelleen. Niin homma menee yksinkertaisuudessaan sillä tavalla, että laitetaan create ja upataan tällä kertaa sinne joku kuva. Ja se kuva pitäisi nyt olla täällä jossakin teidän tietokoneella tai sitten puhelimella, millä nyt käytättekään tätä. Mä klikkaan tuolta noin ja siihen tuli nyt tuommoinen täti. Ja tämän tehtävän tarkoituksena on nyt teidän olisi luoda tähän tämmöinen sivistyneempi versio siis tämmöisestä mielekartasta. Ja tuossa nyt näette, tuossa on tämmöinen ryhtikuva, minkä mä oon joskus poiminut jostakin sivulta. Niin Mutta mitä tänne upotellaan tänne kuvaan, minkälaista tietoa, niin te klikkaatte täältä tagi ja täällä on vaihtoehdot sillä tavalla, että lisää tekstiä tai mediaa, lisää pelkästään tekstiä, lisää sisältöä web-sivulta. Yksinkertaisin nyt varmaan on tämä lisää tekstiä tagi, eli tänne avautuu sitten tämmöinen valikko, mistä me voidaan vaihtaa tuo ikoni. Niin kuin näette, niin täällä on hirveä määrä, täällä on vissiin, onko tuo Instagram ja sitten on Facebook ja LinkedIn ja Pinterest ja kaikkea muuta. Ja sitten otetaan nyt vaikka tuonne, laitetaan tuommoinen kirjankuva. Siihen saadaan määrittää itse se väri ja mä saan sitten liikuteltua sitä täällä kartalla. Se näköjään nyt tuo kuva on niin pieni, niin se haluaa tuohon kuvan päälle sen laittaa, mutta tänne sitten mä kirjoittaisin vaikka, että ravitsemus. Ja sitten mä klikkaan, että se on valmis, niin se jää nyt tuonne. Ja aina sitten kun mä klikkaan sitä, niin se aukeaa tavallaan se informaatio, mitä mä oon laittanut tänne. Mä nyt kirjoitan tänne tällä esimerkinomaisesti tämmöisen typerän jutun. Ja tällä tyylillä sitten teidän pitäisi tähän työhön upotella omasta mielestäni semmoiset niin kuin työkyvyn ja hyvinvoinnin ylläpitämisen kannalta tärkeät asiat. Katsotaan vielä tuo näköjään tuo lisätekstiä oli vähän tämmöinen köpöinen versio, eli se aukeaa tavallaan vaan se, että mitä sä oot kirjoittanut sinne, mutta jos laitetaan tänne, että lisää tekstiä ja mediaa, niin voidaan taas vaihtaa se ikoni. Mä nyt laitan tuosta, onko tuo joku tommonen kauppakassi, niin oho, nyt meni väärään paikkaan. Liikunta ja sitten tähän kuvaus, niin te tietenkin teette sitten vähän teette monipuolisemman ja vähän syvällisemmän jutun tästä, niin liikun monipuolisesti ja pyrin toteuttamaan tai täyttämään, miten mä sanon, täyttämään terveysliikuntasuosituksen. Noin. Ja tähän sitten alle mä tietenkin kirjailisin, että mitä se tarkoittaa, kun mä täytän terveysliikuntasuosituksen. Ja tuohon voi sitten lisätä kuvaa tai videota. Ja sitten täällä on tämmöinen ominaisuus myös, että lisää ääni. Eli yksinkertaisuus se toimii sillä tavalla, että kun mä klikkaan nyt mikrofonin kuvaa, niin tuonne tuli teksti nyt tuonne alareunaan, että nauhoittaa. Ja kaikki mitä mä tähän puhun, niin mä pystyn antamaan myös niin kuin äänipalautteen. Ja toivoisin, että teillä olisi myös tämmöisiä äänihommia siellä, niin mulla on paljon mukavampi sitten tavallaan tarkastella niitä hommia. Niin tähän nyt voidaan sitten purkaa vaikka, että miltä mun normaali liikuntaviikko näyttää ja
mitkä mun tavoitteet on siinä ja mitä on tähän asti tehnyt ja mitä kannattaisi ehkä niin kuin, tehdä jatkossa ja miten sitä niin kuin, pitäisi kehittää. Ja sitten vaan klikataan tuosta tavalla, että kun mä klikkaan nyt tuota mikrofonin kuvaa, niin tuonne tuli teksti nyt tuonne alareunaan, että nauhoittaa ja kaikki mitä mä tähän, niin se rupesi nyt mä en tiedä kuuluuko se teille, mutta se rupesi automaattisesti sitten pyörittämään sitä mun äsken laatimaa äänenauhaa, ja te voitte poistaa sitten se äänenauha, jos tuntuu, että se meni pilalle. Näin. Sitten me klikataan valmis, ja mulla on sitten täällä tämmönen valmis, että kun mä klikkaan nyt valmis tuotos, jonka te pystytte sitten mulle jakamaan kun tulee sen aika. Tämmönen ThingLink-ohje.